jos Suomeen halutaan monipuolistanssia, niin täytyy olla jokin muukin keino kuin mennä korkeakoulutuksen kautta taiteen pariin. Duutodemo on tämmöinen mentorointialusta. Tämä on itse asiassa nyt pilotti, mitä me kokeillaan, että kuinka katutanssijat pystyisi löytämään itsellensä tapoja työskennellä ja tulla osaksi suomalaisen tanssin kenttää. Eli kuinka semmoiset tanssijat ja koreografit, jotka ei ole mukana tämmöisessä TEAKissa tai institutionaalisessa tekemisessä, niin tavallaan pääsisi mukaan ja ymmärtäisi niitä rakenteita, joita tarvitaan, jotta pystyy saamaan rahoitusta tai pääsee esiintymään tai kutsuja festivaaleille tai muuta. Idea ehkä syntyi siitä, kun mä tein asiantuntijatehtäviä Tanssintalolle. Ja siellä kysyttiin, että voisinko mä tehdä kartoituksen katutanssista Suomessa ja minkälaisia tekijöitä ja minkälaisia juttuja ihmiset tekee. Niin sitten myöskin huomasin, että on aika iso semmoinen ikään kuin kuilu, että on paljon lahjakkuutta ja paljon halua tehdä, mutta se, että miten löytäisi sinne niin kuin tekemisen ytimeen, niin siitä puuttuu ikään kuin sellainen linkki. Tai meillä on jo sellaisia, ketkä käy kisaamassa ja arvioimassa ja tuomaroimassa kisoja niin kuin todella maailman huipulta. Tyyppejä urbaanin tanssin kentässä, mutta se, että pystyisi tekemään teatterissa ja rahoituksella rauhassa ja prosessoida niitä ajatuksia ja teoksia, niin sellaista rakennetta ei ole varsinaisesti Suomessa tällä hetkellä. Harjoitetaan sekä niin kuin tuotannollisia prosesseja, mitä kaikkea tarvitsee ottaa huomioon, kun tuottaa omaa työtään. Sitten niin kuin ihan sitä sisällöllistä prosessia, että mikä kaikkea muuta. Että yleensä katutanssi on nähdään aika viihteellisenä, niin että mitäs muuta se voi olla. Tavoitteena on, että ne, ketkä pääsee osallistumaan tähän, niin A, tietenkin inspiroi muita tekijöitä, jolloin se usko siihen, että on mahdollista Suomessa kasvaa. Ja sen lisäksi myöskin tarkoitus olisi, että tulevaisuudessa meillä olisi tosi menestyviä urbaanin tanssin ja taiteen tekijöitä Suomessa, jotka voi myös kiertää kansainvälisesti. Mutta tärkeää olisi, että tämmöisellä olisi jatkuvuutta. Et loppujen lopuksi tämä aika ei ole niin kallista verrattuna moneen muuhun taidetuotantoon. Jos ajatellaan, että Helsinkiin on tulossa Tanssintalo, niin jos siellä haluaa nähdä muutakin munkinlaista taidetta kuin pelkkää nykytanssia tai balettia tai sellaisia, jotka on nykyään jo rakenteissa tai vahvasti valtiollisesti tai muuten tuettua niin kuin rahoituksen puolesta, niin silloin myöskin niiden rahoitusrakenteiden on pakko muuttua ja on pakko olla muitakin väyliä tulla esille ja näkyä tässä yhteiskunnassa.